Budeme se s Pajniva, Aleksiaři, Kanelájem, on, Alicová, pan Amerikan Mestari, tento důležitá. Číslo, Altimán, pak je to podobně, Sirotiksista, Ovio Freyla, je tu vědá. Kansalaisia menestyksiä tuolle tilille. Hänellä tiilta ja ensimmäisen passiivisen Here we go.
kivää pystypainia. Reitejä näin 6-0 numero taululle. Kolmas kerta Kanadan siihen mattoon. United States. Winner, Orion 3.